Eli Lotossa ollaan myyty 2 kertaa täysosuma. Mä itse asiassa myin tämän 5 miljoonan lottovoiton, joo. Se 5 miljoonan voitto varsinkin toi sitten kyllä ihmisiä. Ja me ei edes tiedetty siinä lauantai-iltana ennen kuin 10 aikaa puhelinlangat alkoi laulamaan, niin siitähän se rumpa alkoikin. Sittenhän me oltiin tää sunnuntaipäivä antamassa haastatteluja. Mun edesmennyt mieheni on aika semmonen, se on hoitanut aina tämän meidän markkinointipuolen ja kaiken tämmösen niinku. Niin varsinkin hänen kanssaan sit halus kaikki naispuoliset ihmiset valokuviin. Varmaan pisimmät oli tuolta ihan Lapista, jotka osallistui meidän peliporukoihin laittamalla tilille rahaa tai lähettämällä rahaa. Sitten ne tuli meille lottoomaan. Se oli ihan sama, oliko se 1 rivi lottoa, mutta vielä tänä päivänäkin tullaan siis ympäri ämpäri täältä Etelä-Suomesta. Sitten mä aina, että no herranjumala, että saattehan te nyt lotota missä niin kuin haluaa, että totta kai.